Antti Roiko, mikä syöttö! Karuvaara tekee! Ai, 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 ja samalla menee sitten valotkin hallista. Oi, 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 kun on uudet hienot efektit ja Antti Roikon syöttö. Oi, että se on silkkaa joulun taikaa, kun se tiputtaa ton. Se tiputtaa ton mustan suoraan teippiin. Ui, kuinka kaunis syöttö, ja vihdoinkin sitten tälle kiilalle saadaan tuo universumin kaikkien aikojen isoin lahjakortti jaettua. Ja tällä kertaa pääsee sitten Karuvaara syömään muutakin kuin mestismakaronia. Että toi syöttö oli kaunis. On toi hieno toi maalikin, ei siinä mitään, mutta toi Antti Roikon syöttö oli kyllä jotain aivan käsittämätöntä.